Hyvää päivää Inderesin kuulijat. Tervetuloa Innofactorin tulosinfotilaisuuteen. 3.4. Nyt paketissa ei mennyt Sami ilmeisesti ihan odotetun kaltaisesti. Joo, hyvää päivää vaan. No joo, pettymyshän toi oli, että kyllä meillä oli niinku selkeästi kuvitelma, kun kesään niinku lähdettiin paremmasta Q3 ja indikaatiot siihen oli numeroiden mielessä varsin vakuuttavat, mutta monien asioiden niin kuin summana sitten loppujen lopuksi tulokset oli selkeästi heikommat kuin mitä odotettiin niiden olevan. Pystyykö sanoa mitään yksittäistä asiaa, mikä tuossa neljänneksessä petti? No varmaan muutamat kaupat oli sellaisia, uudet tilaukset, jotka sitten tapahtui siinä Q3 loppupuolella eikä suinkaan alkupuolella niin kuin oli ennustettu. Ehkä yksi yksittäinen myyntikeissi hävittiin sitten, joka me kuviteltiin saavamme näitä niin kuin lähinnä Suomesta ja muutamia sitten muita yksittäisiä pikkujuttuja. Tavallaan niin kuin aika pienestä loppujen lopuksi oli kiinni, että olisi saatu ihan säädyllinen Q3, että kyllähän me selkeästi lähdettiin hakemaan positiivista käyttökatetta ja sitä, että meidän liikevaihto olisi kasvanut eikä laskenut Q3, että siihen nähden niin ei missään tapauksessa voi eikä saa olla tyytyväinen. Joo, kyllä. Nyt teiltä tuli myös strategiapäivitys ja hieman tehostamistoimia. Mitä uutta tässä strategiassa nyt oli? No ehkä strategiassa me nyt ei kauheasti uudistettu meidän niin kuin strategista tapaa toimia ja strategisia lähtökohtia. Lähdettiin lähinnä kirkastamaan sitä, mitä me tehdään, eli tämä Driving the Modern Digital Organization, eli se, että pyritään meidän asiakkaiden organisaatioita digitalisoimaan moderniksi ja paremmiksi, niin haluttiin tuoda niin kuin selkeämmin, kirkkaammin siihen missioon, että tämä oli ehkä se niin kuin isoin strateginen muutos. Enemmän keskityttiin sitten tähän operatiiviseen toiminnan tehostamiseen ja siinä ennen kaikkea tämä, että lähdetään itseohjautuviin tiimeihin madaltamaan organisaatiotasoja, tekemään tästä meidän organisaatiosta tehokkaampaa, nopeampaa, paremmin kommunikoivaa ja tämän tyyppisiä asioita. Joo, niin IT-markkinalla aika monet teidän verrokit on toimineet tämmöisillä itseohjautuvammilla, hyvin matalan hierarkian organisaatiorakenteilla, mikä sai teidät nyt sitten valitsemaan siirtymään tämän kaltaiseen organisaatiomalliin? No ehkä tätä on niin kuin pitkään suunniteltu, mietitty. Tämä on ollut semmoinen tavoitetila, johon mennä jo niin kuin monessa mielessä ja siitä on tehty paljon plänejä. Ehkä nyt sitten tämä konkretisoitu siihen, että kun tämä varsinkin Suomen organisaatio vähän yski tämän tuloksenteokunnon takia, niin ehkä tähän lähdettiin vähän niin kuin nopeammin, rivakammin ja ehkä vielä vähän niin kuin voimakkaammin ja selkeämmin kuin joissakin aikaisemmissa pläneissä oli suunniteltu. Ja mä oon niin kuin tosi vakuuttunut, että on täysin oikea suunta, toisin oikea toimenpide, mihin mennään ja uskon, että tällä saavutetaan ehdottomasti niin kuin positiivisia tuloksia. Sinänsä tietenkin samaan aikaan on äärimmäisen pahoillaan siitä, että jouduttiin tämän yhteistoimintaprosessin kautta tähän meneen. Tämä on ollut henkisesti mulle itselleni äärimmäisen raskas. 19 vuotta sitten en perustanut Innofactoria sen takia, että mä erottaisin ihmisiä ja kävisin tällaisia prosesseja. Yrittäjän halu on kasvaa, halu tehdä bisnestä, halu palkata niin kuin uusia ihmisiä. Et henkilökohtaisesti tämä on ollut mulle haasteellinen prosessi, mutta tämä oli välttämätön. Ilman tätä mä en näe, että me olisi saatu tätä toimintaa nopeasti kääntymään riittävän nopeasti riittävän oikeaan suuntaan. Et siinä mielessä on kyllä niin kuin tyytyväinen tässä, mutta haluaisin niin kuin myös tässä yhteydessä pahoitella niiden ihmisten puolesta, jotka ovat lähteen. Tässä on tosi hyviä ihmisiä, jotka joutu tässä tilanteessa, ettei ollut organisaatiossa enää rooleja lähtemään ja niin edelleen, että pahoittelut vielä omasta puolestaan heille. Joo. Ja kiitokset siitä työstä, mitä ovat Innofactorin eteen tehneet. Joo. Toivottavasti saadaan nyt kelkkaa käännettyä. Myös sijoittajat on olleet tietysti pettyneitä, kun on ollut viimeinen vuosi erittäin heikko ja sijoittajien luottamus on ehkä aika alamaissa, niin mitkä on niitä toimia, millä uskot, että sijoittajien luottamus Innofactoriin myös palautuu? No mä toivon, että se kelkka on jo kääntynyt ja kääntymässä.
koko aika lisää tämänkin päivän aikana. Ei tässä nyt ole tarpeen odotella sitä kelkan kääntymistä niin kuin liian pitkään. Kyllähän tämä niin kuin, tietenkin on sijoittajia erilaisia, itsekin kohtuullisen iso omistaja tässä firmassa ja oma luottamukseni on ainakin niin kuin ollut kova koko aika ja on edelleen, mutta ymmärrän toki ne ihmiset, jotka ovat vähän kauempana organisaatiosta, niin on varmasti niin kuin koittelee tämä luottamusfirma ja en mä niin kuin keksi mitään muuta, niin kuin tekojen kauttahan tämä luottamus palautuu ja sillä, että saadaan niin kuin suunta käännettyä, saadaan parempia lukuja ja sitä kautta niin kuin usko tähän yhtiöön. Mutta tässä uudessa setupissa, joka nyt tehtiin, jossa me pystyttiin Suomen 7 organisaatiotasosta tiputtaa 3, saatiin samalla niin kuin 50 aikaisemmin henkilöesimies-tehtäviä tehneestä ihmisestä 16. Nämä on niin radikaaleja isoja muutoksia ja näiden kokonaisvaikutus, mikä me arvioidaan 2,4 miljoonaa euroa vuositasolla, on kuitenkin niin kuin hyvin merkittävä ja ne on vielä suorat vaikutukset. Sen lisäksi tulee vielä välilliset vaikutukset. Että kyllä me niin kuin vahvasti uskotaan, että näillä toimenpiteillä nyt tehtiin kerralla riittävät toimenpiteet ja pystytään tämä homma niin kuin hanskaamaan. Joo, numerot kuntoon, niin yleensä niiden kautta se sijoittajienkin luottamus myös palautuu. Ja ehkä pitkällä tähtäimellä mielellään vielä osinkojakin, niin sitten tulee vielä ekstra. Joo, kyllä. Vielä loppuun yleinen markkinatilanne, miltä näyttää Innofactorin näkökulmasta. Aika monet IT-sektorin yhtiöt on valitelleet kiristyneestä osaajakilpailusta viime aikoina. No joo, sanotaan sillä, että kyllä mä niin kuin näkisin tämän markkinatilanteen kehittymisen positiivisena. Ainakin meidän niin kuin tilauskanta, uudet tilaukset, muut on kehittynyt positiiviseen suuntaan. Eli kyllä mun mielestä markkinat vetää tällä hetkellä erittäin hyvin. Toki osaajapulaa on varsinkin tietyillä osa-alueilla, jos puhutaan tämmöisistä niin sanotusta full stack koodaista, tämmöisistä perusdevaista, jotka tekee koodia esimerkiksi niin kaikissa maissa. Mutta ehkä se osaajahaaste voi olla meillä vielä kovempi Suomen ulkopuolella kuin Suomessa, mutta kyllä me uskotaan, että on nähty, että me pystytään houkuttelemaan tosi hyviä ihmisiä, varsinkin tämä Microsoft-ekosysteemin osaajia meille niin kuin edelleen, että siinä mielessä ollaan positiivisia sen suhteen, että pystytään kyllä niin kuin niitä henkilöitä sitten houkuttelemaan, mitä me tarvitaan tämän bisneksen tekoon. Joo. Kiitos haastattelusta, Sami. Kiitoksia paljon. Todella toivon myös itse, että luvut lähtee tästä parempaan suuntaan. Kyllä mä olen hyvin vakuuttunut siitä, että tässä on tehty ja tehdään niin kuin hartiavoimia vielä enemmän töitä sen eteen ja henkilökohtaisesti vaan myös kaikkeni tänne eteen, että saadaan Suomessa niin kuin myynti entisestään kasvamaan ja business niin kuin kukoistamaan jatkossa. Mutta palataan tähän sitten seuraavan osavuosikatsauksen yhteydessä. Tai se on jo tilinpäätöstiedotekin. Jep, hyvä. Kiitos haastattelusta. Kiva, kiitoksia.